Seuraavassa puheenvuorossa on siis tarkoitus käydä läpi, mitä yli 30 vuotta seuratuista Etelä-Suomen kuusikoiden poimintahakkuukokeista voidaan todeta. Tästä meille tulee kertomaan Sauli Valkonen, Luonnonvarakeskuksen erikoistutkija toimipaikkanaan Viikki. Tervetuloa lavalle, Sauli Valkonen, ja siellä oletkin, joten ei muuta kuin ole hyvä. Joo, kiitos. Mukava nähdä taas pitkästä aikaa. Mutta tämä asia, niin tämä on kyllä varmasti osalle jo tuttua, mutta tehdäänpä tämmöinen yhteenveto tähän astisesta. Eli minun asia koskee tätä kuusikon kasvattamista eri-ikäisenä hakkuutapana poimintahakkuu. Tämä on se ikään kuin jatkuvan kasvatuksen prototyyppi, josta keskustelu ja tutkimus silloin aikanaan lähti liikkeelle. Ja sen jälkeen näitä menetelmiä on tullut, menetelmävalikoima on parantunut ja kasvanut kattamaan vaikka mitä, kuten jo äsken kuultiin ja lisää kuullaan tänään, mutta tämä on nyt se kuitenkin se kaikkein eniten, parhaiten tunnettu ja eniten ja pisimpään tutkittu asia tässä jatkuvassa kasvatuksessa. Poimintahakkuu, eri-ikäismetsä, Plenterwald, saksalaisin termein. Ja se Erika koesarja, josta nyt puhutaan, niin se on juuri nimeltään kuusikoiden kasvattaminen eri-ikäisenä Etelä-Suomessa. Ensimmäinen koejärjestely tehtiin jo toisten tutkijoiden toimesta 80-luvulla, ja silloin tehtiin ensimmäinen poimintahakkuu. Ja Erika koesarja tässä muodossaan perustettiin 90-luvun alussa, ja siinä on tehty toinen ja kolmas poimintahakkuukerta. Ja neljäs alkaa olla käsillä jo ensi talvena ehkä. Tuossa on nuo paikkakunnat tähdillä merkittynä. Kalle kertoo sitten lisää tästä kartasta, mitä muuta tässä on. Mistä olikaan kysymys silloin, kun tämä aloitettiin? Kysymys oli yksinkertaisesti, että voiko kuusikon eri-ikäiskasvatus onnistua täällä Suomessa tai Pohjoismaissa. Ja se lähestymistapa oli meillä se, että yritetään sellaisessa metsikössä, jossa on jo kohtalainen tai hyvä eri-ikäisrakenteen pohja. Siis pohja, ei valmis rakenne. Ja siinä sai olla paljon vaihtelua. Mutta lähtökohtien piti olla kohtalaisen hyvät. Ja ajatus oli, että jos ei onnistu edes näistä lähtökohdista, silloin se on aika toivotonta. Mutta jos onnistuu, niin kannattaa ainakin tutkia. Ja jos saadaan jotain selville, niin että voi olla mahdollisuuksia, niin sitten, että miten sitä ehkä pitäisi kasvattaa ja käsitellä. Tästä nyt sitten ajatuksia. Useimmiten tätä nyt ei oikein kuvat näytä hyvin, mutta tämä on jotenkin muuttunut tuo näyttää olevan valkealla tuo muutamat käyrät täällä. Paha juttu. Mutta ei se mitään, kyllä mä tästä pystyn selittämään. Silleen, että onko tällainen eri-ikäismetsän runkolukusarja tai puuston kokojakauma, niin onko se säilynyt tämän 30 tai oikeastaan 40-vuotisen tutkimusjakson aikana, tai vielä yleisemmin, että mihin suuntaan se on kehittynyt. Ja suurin osa meidän näistä metsiköistä, niin siellä oli jo tämän tyyppinen jakauma, ja myöskin voi sanoa, että suurimmassa osassa se on säilynyt tai parantunut. Tässä on yksi esimerkki siitä metsiköstä. Nyt ei valitettavasti näy nämä käyrät muut, mutta täällähän ne menee täällä hyvin samoissa. Ja täältä isosta päästä tosiaan poistettiin puita ja sitten pieniä puita pitää aina olla enemmän, koska ne on ryhmittäin tai niitä särkyy korjuussa tai kuolee itsestään. Tämmöinen on niin kuin tavallaan kestävä eri-ikäisrakenne. Sitten meillä oli tällaisia, että ei ollut kovin paljon pieniä puita, oli keskikokoisia puita enemmän. Tämä oli niin kuin tällainen eri-ikäisen ja tasaikäisen välimuoto. Näissäkin voi sanoa, että nyt valitettavasti tämä kuva ei sitä näytä, mutta se näyttää hyvin tämän alkutilanteen. Mutta sitten täällä nyt lopputilanteessa niin se menee täällä. Eli niissä on yleensä käynyt niin, että näitä pieniä keskikokoisia puita on vähennetty ja pieniä puita on ruvennut syntymään. Se käyrä menee täällä.
Tuo valkea haamuvio näyttää sen. Eli näissä niin positiivista kehitystä on tapahtunut tämän pysyvän tai kestävän erikäsrakenteen suhteen, mutta se ei ollut tietenkään kovin nopeata. Mutta paranemaan päin se on aina ollut. Sitten meillä on tällaisia erilaisia tapauksia, joissa ei ollut oikeastaan minkäänlaista rakennetta, ja sitten niihin on saatu usein tätä alikasvusta syntymään. Eli täältä on mahdollista kehittää eri-ikäismetsää. Mutta sitten meillä on ihan selviä munauksia. Itse olemme tupeloineet esimerkiksi niin, että tiheä metsä on hakattu kerralla hyvin harvaksi ja on tullut tuulenkaato. Ja tässä on juuri semmoinen esimerkki. No kyllähän sinne harvaa mettää sitten on aivan valtavasti ruvennut syntymään sitä pientä puustoa. Mutta että niin kuin tällaisia ne ovat olleet. Ja suurimmassa osassa voi sanoa, että on säilynyt ja kehittynyt hyvin, ja muissakin on otettu askelia positiiviseen suuntaan, joskin hitaasti. Eli voidaan sanoa, että kyllä tässä mielessä niin voisi sanoa, että on onnistuttu. No mikä sitten on onnistunut? Miksi on onnistuttu? Tässä sitten muutama asia, joka kuvaa sitä. Puiden elpymis- ja kasvukyky, elpyminen hakkuun jälkeen, siis otetaan isoja puita pois ja miten käy pienimmille, elpyykö niiden kasvu. Ja hyvä erikäisrakenne tarkoittaa sitä, että on hyväkuntoisia pieniä puita. Pienten puiden kyky elpyä ja lisätä kasvuaan, se on ratkaisevan tärkeää. Ja nyt näyttää siltä. Me on siis hyvin tarkasti tutkittu näitä metsiä ja puita niin ihan puukohtaisesti. Jokainen yli 1,3 metrinen puu on kartoitettu, numeroitu ja sitä on mitattu nyt 5-6 kertaa. Niin me tunnemme nyt nämä puumme, miten niille on käynyt. Jopa nimeltä kohta. Kyllä tämä, että näin hyvin on mennyt, niin se salaisuus on se, että on onnistuttu pitämään nämä pienet puut hyväkuntoisina ja alikasvukset myöskin. Ja sieltä, kun on sitten puita purettu osiin puuaineen ja laadun tutkimuksessa, niin joka ainoan ison puun keskeltä löytyy tämmöinen alikasvusvaiheen, hyvin tiheiden lustojen, hyvin hitaan kasvun vaihe. Ja se ei ole vaikuttanut puun elpymiskykyyn. Puun elpymiskyky ei tämän iän takia ole mennyt huonoksi, vaan nämä on sitten tilaa saatua, niin ne on ryhtynyt kasvamaan ihan normaalisti. Ja näistä on sitten kehittynyt 30, 40, 50, 60 senttisiä tukkipuita ihan normaalisti. Mutta tämä alikasvusvaiheen pulikka sieltä tyvituken ydinosasta aina löytyy. Mutta tämä ilmentää juuri sitä, että on ollut mulle yllätys, miten hyvä se elpymis- ja toimimiskyky sittenkin on ollut. Ja tässä on vielä toinen, ehkä emme tätä käy kovin tarkasti läpi, mutta meillä oli määrämittaharsinnan näytealoja ja siellä on myös tutkittu puiden kasvua sen erittäin pahan suorastaan metsähävitykseen tähdänneen määrämittaharsinnan jälkeen. Metsä meni tämän näköiseksi, niin sielläkin puut on elpynyt. Se on kyllä tosi yllätys on ollut. Joo, että kyllä puiden elpymiskyky, se on näissä riittänyt. Joo, tämä on ehkä mulle kaikista suurin yllätys ollut tässä, että tässä on tilavuus hakkuun jälkeen ja tässä on tilavuuskasvu 15 vuoden jaksolla hakkuun jälkeen. Sitten tuli taas seuraava hakku. Niin täällä hyvin pienellä puustopääomalla on päästy melkoisen korkeisiin kasvulukuihin. Ne ei ole kovinkaan paljon pienempiä kuin täällä suuremmalla puustopääomalla, juuri näissä erikametsissä. Kun minä itse olin odottanut aikaisempien vanhojen tutkimustulosten, juuri niiden sarvasten, johon Yrjö täällä viittasi jo, niin mä olisin odottanut, että se menee jossakin täällä. Se tippuu täällä hyvin jyrkästi, mutta nämä nyt ei ole käynyt näissä meidän metsissä. Tämä on vain yksi osa niistä kokeista. Toinen osa ilmentää tätä ihan samaa.
Eli tämä oli kaikista suurin järkytys mulle, kun rupesin laskemaan näitä tuloksia ensimmäisen kerran. Hyvä. Ja metsän uudistuminen, niin tästä on myös paljon tutkimuksia, niin niistä vaan lyhyesti, että taimia näyttää syntyvän ja niistä varttuvan riittävästi alikasvasta ja niistä puita erikäisrakenteen ylläpitämiseksi. Nyt tietysti taimet kasvaa älyttömän hitaasti siellä kuusten joukossa. Mutta jos niitä on vaan ollut tarpeeksi ja ne on alikasvusreserviä ollut tarpeeksi ja ne on saanut tarpeeksi kasvutilaa eikä niitä ole korjuussa turmeltu, niin sieltä on noussut sen verran aina riittävästi, että tämä systeemi on voi sanoa, että on onnistunut. Totta kai vaihteluja on paljon ja monessa metsikössä näin ei ole. Siellä se taimettuminen ja uudistuminen on edelleenkin ongelma. Mutta positiivisia merkkejä kuitenkin, että kun hakataan tarpeeksi harvaksi, niin silloin alkaa jotain tapahtua. No sitten jos katsotaan, että mitä tästä voi päätellä, että miten erikäiskuusikkoa kasvatetaan, niin tasaisen harvahkona tarkoittaa sitä, että taimien alikasvuksen ja puuston kunnon ylläpitämiseksi ja sitten pääoman tuottoprosentti on tarpeeksi korkea vain harvassa metsässä. Ei kannata pitää liikaa puita metsässä, jos suurin piirtein samaan kasvuun päästään harvemmallakin, jolloin se pääoman tuottoprosentti lainausmerkissä, en käytä eksakteja taloustermejä, mutta sinne päin, niin se on silloin korkeampi. Ja pohjapinta-alasuositukset, mitkä on nyt suosituksissa ja laissa, on tuollaiset. Ja nyt, niin kuin George Bush sanoo, make no mistake. Tämä ei ole keskiarvona juurikaan poikkea tasaikäiskuusikon kiertoajan keskitiheydestä. Noin 150 kuutiota per hehtaari on molemmissa keskimäärin. Tästä vaan puuttuu se alun aukea ja hyvin harva vaihe ja sitten kiertoajan lopusta se tiheä vaihe. Mutta erikäismetsää ei saa päästää kasvamaan liian tiheäksi, silloin se alkaa ränsistyä sieltä pienestä päästä. Ja sitten ei tietenkään saa hakata kerralla liian harvaksi liian tiheästä metsästä. Se on meillä oma kohtaista kokemusta. Tässä on sitten muutama muu päätelmä, ja nämä on kyllä toki siellä metsänhoitosuosituksessa. Yksi tärkein oli se, että mehän lähdettiin tässä liikkeelle tällä yksinpuin poimintahakkuulla. Eli puita vain poistetaan. Nyt tiedetään, että meidän kannattaa tehdä pienaukkoja poiminnan rinnalla, jotta saadaan valopuitakin siellä mukana pysymään. Muutenhan ne vain kuusettuu. Onneksi tästäkin on nyt jo kokeita sitten. Hyvä. Minkälainen puun tuotos on näillä eri kokeilla ollut? Se on ollut keskimäärin 6 kuutiometriä per hehtaari per vuosi. Ja tuossa lukee 20 vuotta. No, juuri on laskemassa uusimpia tuloksia uusimmista mittauksista, niin kyllä se 30 vuoden jaksolla on sitä samaa. Ja tämä on vain esimerkki. Tämä Erika demonstroi, mitä muissakin tutkimuksissa Pohjoismaissa ja Suomessa on saatu. Suunnilleen luokkaa se näin käsitelle on ollut. Ja se on selvästi pienempi kuin mitä tasaikäisen viljelykuusikon kasvatuksella voidaan saavuttaa. Eli kyllä mun mielestä aika lailla selvää, että se, joka haluaa maksimoida kuutiometrituotoksen, käyttäköön avohakkuutta ja metsän istutusta, eikä kuusikon eri-ikäiskasvatusta. Ja tässä on viitteitä muihin tutkimuksiin ja tuollainen arvio, miltä niin näiden tutkimuksien keskinäistä vertailusta voidaan arvioida. Ei mennä nyt tämän syvemmälle. Voidaan keskustella myöhemmin kenties. Puun pelkkä kuutiometri ei tietenkään riitä arvioimaan metsänkasvatuksen hyvyyttä. Aikanaan 90-luvulla oli
kerrottiin, ja oltiin sitä mieltä monet tutkijat, että erikäiskasvatus tuottaa ylivoimaisesti parempaa puun laatua kuin metsänviljely. No, sitä ei ollut tutkittu, eikä sen jälkeen pitkään aikaa tutkittu. Ne käsitykset perustui ihan vain havaintoihin räkämänniköistä ja sitten erikäiskuusikosta. No tottahan silloin laatu pysyy hyvänä, kun ei mennä siihen vähän niin kuin epäonnistuneeseen männynviljelyyn kuusen kasvupaikoilla. Mutta mitään oikeaa vertailua ei ole ollut, kunnes me tutkimme nyt tällä erikäiskokeella tätä asiaa. Ja tässä näkyy se olennainen ero. Tyvitukin tyviosan ytimessä on tämä alikasvusvaiheen pulikka. Se tarkoittaa hyvin tiheätä puuainesta täällä ytimessä. Sen jälkeen profiili on tämmöinen. Tämä ei sitten enää kovin paljon poikkea tasaikäiskasvatuksen puusta. Tämä on se olennaisin ero. Sen jälkeen kun puu saa tätä tilaa ja kasvaa normaalisti, se puuaine on sitten suunnilleen samanlaista. Ei ihan, mutta melkein. Ja tässä on meidän tutkimukset ja päätelmät. Puuaineen tiheys on hiukan suurempi keskimäärin kuin tasaikäismetsässä. Sahatavaran laatu on suunnilleen samalla tasolla, vaihtelua on enemmän. Tämä lustutihentymä ei huononna laatua. Ei ole enempää kieroutumisvikoja sen takia, koska kieroutuminen taitaakin itse asiassa johtua nopeasta kasvusta yleensä. Ei ole enemmän lylyä, vaikka niin arveltiin aluksi. Tai me oltiin vakuuttuneita, että tullaan saamaan sellainen tulos, mutta ei saatu. Sitten erikäismetsä tuottaa hyvää raaka-ainetta selluteollisuudelle, pitempiä kuituja, vähemmän nuorpuutta. No niin, sitten vähän henkilökohtaisempi näkökulma. Kun lähdettiin tätä erikäismetsää kokeilemaan ja tutkimaan, niin oli paljon käsityksiä, joiden arveltiin tulevan todistetuksi oikeiksi. Nyt nähdään sitten, miten kävi. Tärkeimpiä niistä oli, että erikäiskasvatus ei onnistu kuusella. Tarvitaan ultravarjopuuta, pyökkiä ja saksanpihtaa. No, nyt näyttää kuitenkin onnistuvan. Metsässä voidaan tehdä poimintahakkuu 1-2 kertaa, mutta sitten metsä on pilalla. No, ei ole. Nyt on 3 tehty ja oikeastaan parempaan suuntaan menty. Pienet puut ja alikasvusta ovat elpymiskyvyttömiä ja kelvottomia metsän kasvatukseen. No, näin ei ole. Ne voi tietysti olla tasaikäismetsän nopeaan uudistamiseen liian hitaita, mutta ei voida sanoa, että ne on metsän kasvatukseen kelvottomia. Erikäiskuusikon puuntuotos on pieni, vain 1-2 kuutiota per hehtaari. No, näin ei ole tietenkään, koska se oli kysymyksessä metsän hävitys ja määrämittaharsinta. Tämä on ihan eri juttu. No joo, nämä muut asiat on jo katsottu ja juuri käypään palatta näin. Jarkko on paikalla. Sitten ihan muutama vielä lisää. Näitä kyllä riittäisi montakin sivua, mutta katsotaan nyt vielä. Erikäiskasvatuksessa tarvitaan yksityiskohtaiset säädökset ja tiukka valvonta. No ei todellakaan, nyt se metsälaki on äärettömän yksinkertainen tässä ja ehkäpä Satu kertoo sitten, pärjätäänkö sillä. Puunkorjuu on hyvin paljon kalliimpaa. No se on kalliimpaa, mutta ei hyvin paljon kalliimpaa. Nimittäin minäkin tein sen saman ajatusvirheen, logiikkavirheen. Mä vertasin vain avohakkuuta ja poimintahakkuuta ja unohdin ne harvennukset, jotka kuitenkin tasaikäismetsän kiertoajassa niin on 2 harvennusta ja 1 päätehakkuu. Silloin se ikään kuin tasoittuu aika paljon. No joo, mutta tämä käsitys on edelleen sama, eikä se siitä äkkiä muutukaan. Tasaikäismetsän muuttaminen erikäiseksi on pitkä ja vaikea projekti. Ja tiheä ohutlustoinen pulikka puun ytimellä pilaa laadun, ei pilaa. Joo. Ja kuitujen ominaisuuksilla on väliä, koska hakkuussa ja sahalta tuleva hake, niin kyllä siitä yli puolet menee kumminkin sahapuustakin kuidutukseen. Jep. Vilkaisu tulevaisuuteen ihan lyhyesti. Tämä puuntuotannollis
metsänhoidollinen näkökulma ei enää riitä. Meillä on nyt hyvin paljon uusia kokeita, uusia käsittelyjä, turvemaat, Pohjois-Suomi, männiköt, vaikka mitä, onneksi, koska niitä tarvitaan. Ja nimenomaan tähän ilmastonmuutoksen aiheuttamaan tietotarpeeseen ja siihen, mitä sen kanssa tehdään. Nyt tämä hiilitaseen tutkimukset meillä on paljolti menossa jo, se on nykypäivää, mutta tulevaisuudessa minun näkemykseni on se, että metsien tulevaisuudessa, metsänhoidossa, kaikessa tullaan hyvin paljon siihen, että on rakennettava tätä resilienssiä, eli vastustus- ja toipumiskykyä ilmastonmuutoksen aiheuttamiin tuhoihin, joita meillä nyt alkaa valitettavasti näkymään yhä enemmän ja enemmän. Se ei ole mitään niin kuin arviointia enää, vaan se on fakta monessa metsässä. Mutta tähänkin varmaan palataan. Mutta näen sen, että valtavat tietotarpeet tulee juuri tällaisille rakenteellisen metsille, joissa on rakenteellista monimuotoisuutta, erilaisia puita, erilaisia puuleja, erilaisia elinympäristöjä, ekologisia verkostoja ynnä muita. Ja se erika ei tietenkään yksinään vastaa semmoisiin kysymyksiin, nehän ovat vain kuusikoita Etelä-Suomen kankailla, mutta onneksi on tutkimukset laajentuneet. Tässä on lista erika-kokeista ja erika-aineistosta tehdystä tutkimuksesta tähän asti. Sitten on lähdeluettelo täällä ja Yrjölle vielä sen verran, että kyllä täällä niitä on, mitä kaipasit. Joo, kiitoksia. Kiitos Sauli Valkonen. Tulisiko tästä puheenvuorosta kysymyksiä? Kättä vaan rohkeasti pystyy. Siellä on keskellä 2, niin otetaanko vaikka ensin sieltä silmälasipäinen herra. Tarvitaan tuonne vielä etäostajallistujille sun ääni kuuluviin, niin jos odotat sen verran maltat sitä mikrofonia, niin hekin kuulee sun kysymyksen, niin pysyvät kaikki kärryillä. Ole hyvä. Joo, Kalle Jansson Raaseporin kaupungista, 40 vuotta siellä etelärannikolla hoitanut metsiä. Ja kävin aikoinaan myöskin Erkki Lähteen kursseilla tuolla Joensuussa, koska nuorena kapinallisena mä olin satavarma siitä, että tämä on niin kuin jatkuva kasvatus on metsätalouden tulevaisuus, mutta lähdin sitten kokeilemaan näitä Erkin oppeja ja siellä ainakin meillä päin, niin ei tämä luontainen uudistuminen onnistunut ilman maanmuokkausta. Kokeiltiin Erkki Lähteen kehittämää ekoäestä. Taimia syntyi keväällä, syksyllä kaikki kuolleet, kun juuret ei päässyt tuonne kivennäismaahan. Niin nyt näistä koealoista, niin nehän on perustettu kohtiin, jossa on kohtalainen eri-ikäis niin kuin rakenne valmiiksi ja sehän on merkki siitä, että niissä kohteissa tämä luontainen uudistaminen on onnistunut ilman maanmuokkausta. Niin on pelko, että tätä nyt yleistetään sillä tavalla, että se niin kuin onnistuu joka paikkaan, tämä luontainen uudistuminen, koska omat kokemukset tuolla etelärannikolta on kyllä semmoiset, että ei onnistu joka paikkaan. Joihinkin kohtiin onnistuu, mutta ei voida niin kuin yleisesti näin sanoa. Sitten vielä näiden koealojen käsittelystä, niin onko ne, mistä nämä tuotosluvut on saatu, onko ne käsitelty motoilla vai onko se hakkuu siellä tehty käsipelillä? Koska siitä voi syntyä vähän erilainen tulos. Ja kasvuvertailusta semmoinen kysymys, että onko tässä huomioitu myöskin istutustaimien jalostushyötyä? Että tässä kysymykset, kiitos. Kiitos. Ensimmäinen kysymys oli uudistumisesta, niin meillä se on tosiaan uudistunut kaikilla paikoilla ja mun käsittääkseni siinä ei ole mitään pelkoa, että tässä väärennetään jotakin, vaan nämä edustaa erittäin hyvin eteläsuomalaisia kivennäismaiden kasvupaikkoja laidasta laitaan, eli Karuhkosta MT:stä Lehtoon ja sitten myöskin
on jopa soistuneita ja sitten on aika kuivia. Eli tämä edustaa oikein hyvin niitä, eikä ole pelkoa siitä, eikä meillä ole tiedossa mitään tekijää, mikä aiheuttaa sen, että nämä jostain syystä olisivat poikkeavia. Sitten meillä on tietenkin kokemuksia muualtakin, että en pelkää ollenkaan sitä, että tässä on tehty virhepäätelmä. Motolla ei ole tehty vaan tutkimuksessa, kun meillä on jokainen puu numeroitu ja kartoitettu ja tietyt leimausperiaatteet tietokonesimuloinnilla tehty, niin me on haluttu, että sieltä poistetaan vain ne puut, mitkä on valittu, vain ne. Ja jos joku puu menee rikki korjuussa, niin se poistetaan myöskin ja numero otetaan talteen. Sen takia on tehty käsityönä, mutta olisi ihan hyvin voitu tehdä motolla, enkä usko, että siitä mitään suurta eroa olisi tullut. Meillä on nyt sitten tehty muuallakin sitä, että tämä jäljittelee kyllä käytäntöä aika hyvin nyt. Ja kolmas kysymys oli, toistapa kolmas, oliko se? Jalostushyötyä näissä ei tietenkään ole, koska on luontainen uudistaminen. Joka haluaa hyödyntää jalostusta ja sen lupaamia hyötyjä, hän käyttäköön metsänviljelyä. Sitten jos oli vielä toinen kysymys, tiivis ehditään vielä, oliko siellä oli vielä, niin otetaan vielä tiivis kysymys ennen kuin sitten päästetään. Paavo Ojanen, Helsingin yliopisto. Tässä ekassa esityksessä molemmissa tavallaan tuli se, että se harsinta aikanaan ei toiminut, mutta nämä uudet menetelmät toimivat. Niin mitä tässä oikeastaan tehdään eri lailla, koska eikö se harsintakin poisti isoja puita ja toi pienille valoja, että mikä se on mikä se avain onnistumiseen tässä sitten lopulta on? Kiitos. Mä näytän kuvasta. Sen verran aikaa on. Tässä on erikäiskasvatus poimintahakkuulla. Poistetaan isoja puita ja vikaisia puita ja jätetään mahdollisimman hyvä metsä kasvamaan ja tuottamaan puuta ynnä muuta hyötyä sitten tulevaisuuteen. Määrämittaharsinta. Nämä on ihan samat puut, mutta tähän on sama kuva muuten, mutta siinä on tehty määrämittaharsinta. Kaikki vikaiset, sairaat ja laadultaan kelvottomat on jätetty ja sitten tiettyä läpimittaa pienemmät. Sillä ei ole mitään väliä, mitä metsään jää ja miten se tulevaisuudessa kehittyy. Tarvitsen puuta nyt ja rahaa nyt. Aivan yhdentekevää, mitä sitten metsään jää. Se oli se ero. Vastaus tyydytti. Hyvä. Kiitos, Sauli Valkonen.